ja talvista keskiviikkoa itse kullekin tasapuolisesti. Auton mittari näyttää miinus 21. Ei jumalöisen. On pikkusen meinaa kädet olla jäässä. Kävin tuossa tankkaamassa. Ai että. Metallinen pistoolin kahva. Bensapistoolin kahva. On aika raakkaa keliä. Ja ilmeisesti vielä vaan pakkanen rapsakoituu yötä kohti ja huomista kohti. Hyvä, eli kyllä se on yöllä jo 30. Mutta eipä ollut ongelmia auton käyntiin lähtemisessä. Hyvin tärähti tulille, vaikka en muistanutkaan lämpöön laittaa roikan nokkaan. Kyllähän se tämmöisillä pakkasilla niin enemmän kuin suositeltavaa olisi lämmössä pitää. Mut ihan tärähti eka startilla. Joo, tuossa tuli. Nyt tulee kuulkaa terävää ja tiukkaa faktaa. Jumaleisen, tuli tuossa mieleen kun tankkasin autoa ja rupesi kättä paleltamaan. Yhdellä kädellä, oikealla kädellä tankkasin. Niin kun sitä aina miespuoliset sanovat, että on kylmä, että on kylmä, että munat paleltuu. Mitkä munat? Jeesus! Minulla ainakin on vain ainoastaan yksi muna, ei munia. Se on sitten eri juttu, jos sanotaan, että nyytit paleltuu. Niin sen mä nyt ymmärrän. Minulla on kaksi nyyttiä, säkit paleltuu. Mutta se, että munat paleltuu, ei näin. Laittakaa kommenttia, jos haluatte. Onko Kalen sanomisissa mitään perää vai puhunko minä täällä ihan höpöjä? No, höpöjähän minä puhun aina. Muna paleltuu, eikä munat. Nyytit paleltuu, ei nyytti paleltuu. Näin. Minä jatkan tässä matkan tekoa. Tein tämmöisen pienen pohtimisvideo. Mitäs mieltä olette? Nyt pilkku vasemmalle. Ja ei kun matka jatkuu. Näihin kuin minitunnelmiin. Oi, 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 o